Moi vaan kaikille! Meikäläinen Master, oikein paljon tervetuloa takaisin Minecraftin pariin. Tänään me pelaillaan yksin hieman Hunger Gamesia takaisin vanhaan, koska joo, mua vaan yksinkertaisesti huvitti pelata vähän soolona Hunger Gamesia. Ja kyllä huomaa, että mua on ruosteessa. Kyllä sen huomaa. Ja sitten joku haluaa ilmeisesti menettää speedboostinsa lyömällä mua nyrkillä. No, kai se on sitten... Jos joku niin haluaa tehdä, niin kai se on ihan sallittua. Nyt en halua riskaa, ei sieltä tullutkaan kuka. Otetaan sittenkin. Näin. Shithän, missäs on mun... Tuolla on chesti. Ihan hullu vovi tässä. Kun olin niin nopea. Sairaan nopea. Mutta joo. Hirveän kuivat huulet olisi pitänyt huomata aikaisemmin ja laittaa hieman huulirasvaa. Mutta nyt ei yksinkertaisesti ehdi vene. Jos joku tulee, niin mä pääsen järvelle karkuun. Mulla alkaa olemaan ihan hyvät jo muuten tavara. Noni, ja sieltä löytyy miekka kaiken lisäksi. Nyt me ollaan edes vähän sen tappelukunnossa, jos täältä joku tulee. Vaikka nämä kamat aika roskaa sitten loppujen lopuksi onkin. Me selvittiin alusta hengistä. Alussa hengistä, ja me saadaan vähän... Hei, nyt täällä on kyllä... Noniin. Tule tänne sieltä. No niin, älkää nyt viittikö. Miksi toi tyyppi voisi vaan kääntyä ja tappaa mun kaaton? Se ei varmaan olisi tajunnut, että muakin jahdata. Tai että sitäkin jahdata. Niin mä voin vaan asettaa, että tulee joku tämmönen kaveri. Hulluna porukka, ei kai mun takaa tuu ketään. Ei. Hyvä. Okei. Sä voit vaikka jäädä sinne. Metsi lähtee haniin. Mä todennäköisesti vaan, jos mä tosta nappaan kakkua, niin... Joo, käännytään. Nyt se jäi tosi hyvin jälkeen. Nyt mun vaan pitää tää sisäkaari, eikä antaa sille yhtään, niin mä... Mene. Ei, come on, man. Ja nyt sä sait sen. Onks se tosissas? Ripperino. Hei, mä palaan uuden matsin kanssa. Jaa, me ollaan tultu takaisin. Mä tein tässä välissä silleen, mä vaihduin US-servulle. Täällä on niin paljon enemmän pelaajia, ainakin tässä pelimuodossa tällä hetkellä tähän aikaan. Ja sitten mulla äskeisessä oli kans se, että mä olin vähän typeränä, mä en tajunnut tosiaan, tai no tajusin, mutta en osannut miettiä. Mä pelasin sooloa, niin mulla oli vähän huono kitteitä varten. Nyt mulla on Brawler, mikä on huomattavasti parempi tässä muodossa. Mä vaan, miten mulla meni noin huonosti. Mulla oli, no ehkä mä en selittele mitään, mutta mulla oli hupparin hiha tossa, niin Iiri ei liikunut. Niin typerältä kuin se kuulostaakin, niin se oli totta. No, ainakin meillä on kakkuja ei kukaan perässä, eli vois mennä tosi paljon huonomminkin. Hyvin paljon huonomminkin. Tuolla on meidän chesti. Älä nyt viitti feilata niitä. Tää on niin vaikea tällä speedillä. Nyt jos täältä ei löydy tosi hyvää kamaa, niin... No... Tosi hyvä on kumminkin aika suhteellista, että... Ainakin mulla on nyt jotain, millä puolustaa itseäni. Onks tuot tullut? Tuot tulee joku. Kyllä sieltä joku tulloo. Se on ikävä, jos sillä on jotain parempaa kamaa kuin mulla. Ruokaa kyllä riittää, mutta kun en minä ruokaa tarvitsisi. No niin, nyt mulla on armoria ja miekka. Nyt, come on, get me. Mitä? Ei, noilla on kyllä ihan hullua kamaa tuo. Paitsi, että sulla ei ole kyllä niinku... No sulla on vähän edes jotain. Ja sit sä tietysti tiput veteen. Voisitko sä kaveri vähän auttaa mua? Auta mua! Ei sitten. Mitenköhän paljon tuolla on HP? Tai ei varmaan enää paljon. Noin. Tää me kyllä jahdataan. Olikohan toi se anti-cheatti vai olikohan toi joku bugannut spektaattori? Mä en oikein tiedä. Tavaraa. Kirveitä en kyllä niillä. Oikeastaan teenpäs, koska tällä on parempi tota... Käydäs tappaan toi vaikka tuolta välistä. Jos mä vaikka... Silloin on kyllä tosi paljon parempaa kamaa kuin mulla. Okei, joo, tää olikin harvinaisen huono idea. Toivottavasti se vaan... No tuot tulee ainakin ihan hulluna tyyppejä takaa, hei, äläs nyt viikko. Noin, sit me saatiin ainakin yksi tappo. Mitä tossa oli joku tyyppi niinku ihan armoreittakin kanssa? Mitäköhän ihmettä? No tehdään noin. Sitten käännytään. Nopeesti. Tos ei ihan hirveästi auta noin tehdä. Oksa tosi? No, ainakin sä boostaudut ihan törkeen pitkälle. Ja mulla on toi kakku kaiken varalta. Ja nyt me vaan juostaan. Toi saa sen verran kovaa kombo, että toi on varmaan ihan hyvä pelaama. Että semmoista.
Niin tuolla mä taisin nähdä jonkun, niin ei juosta sinne. Sitten vasemmalla kans kuuluu ilotulite. Ei mennä sinnekään. Mä en millään jaksa uskoa, että toi nyt hirveän kauan mua jaksaisi jahdata. Ja sit kun mulla on tää mun kakku kaiken lisäksi. Et sitten kun multa meinaa loppuun juoksu, niin mä voin kirjaimellisesti vaan syödä kakun. Nyt se varmaan koittaa kiertää jostain, jos se koitti olla ovella, mutta mä olin askelta edellä. Anna mulle jotain, älä sitten. Mä olisin jotain armoria halunnut. Nyt on semmonen, ehdiks mä syömään ihan jotain muuta kuin ehdin. Nättiin, niin me saadaan HP-täkin takaisin. Ei kun mä haluan. No niin, nice. Vähän armor upgradea, vaikka olisin mieluummin ottanut chestplatein. Sen mä muuten, nyt kun mä aloin miettimään, niin sen mä tässä tarvitsen. Chestplate. No, tääkin oli ihan hyvä, koska tää on kumminkin ainoa kulta. Ei oo ainoa chainitavara, mikä on kultaa parempaa. Niin toi on kyllä ihan kelpaava. Näin tälleen ajateltuna. Mulla on toi kompassikin myös, mutta mä en tiedä, että haluuks mä nyt tän toistaiseksi trackkää vielä ketään. Musta vaan tuntuu, että on se anti-cheatti. Tai sit mukava spektaattori. Mikä aina välillä, koska mä oon ainakin kuullut semmoista huhua, että se on semmonen Force Fieldon estojuttu, että toi liittyisi jotenkin siihen. Opp, opp, opp. Mä en oo sua vastaan kuule tappelemassa, sulla on askelta. Mä nyt tiedän, mä pelaan ihan hullun nössösti, mutta jos mulla vaan olisi tavaraa, niin mä kyllä tappelisin. Mutta näillä armoreilla se on vaan itsemurha. Hei, mikä aase heitti mua kirveellä, okei. Okay. Mä mietin, että mikä ihme. Joo, mulla ei ole niinkun, se on vaan fakta, mulla ei ole chestplateä eikä kypärää ja tuolla on full armorit ja tuolla on joku tyyppi, jolla on iron chestplate. Mulla ei vaan oikein ole mitään chanssiä, niin mun on aika turha. Onneksi jos mä oon jossain hyvä, niin se on karkuun juoksemisessa. Mä oon aika niidiksi tullut tässä pelissä. Mä ennen olin aina silleen, että aina tappelu, mutta mä oon vähän alkanut pelaa silleen niin kuin vähän miettiväisemmällä tyylillä. Tää on ihan varmaan luutettu, mutta käydään nyt katsomassa. Hei, mikäs täällä? Eikö täällä ollut se joku salainen chesti? Onkohan joku jo käynyt nappaseensa? Ei ainakaan tää ollut luutettu, eli ei välttämättä. No niin, tää oli loistavaa. Ja miekan vielä, kun sais paremman, mutta anyways, joo, tuolla on toi ovi. Niin täällä on pressurepleitti. Täällä myös. Sitten missäköhän... Ah, täälläkin on niinku kaksi. No heitetään... Näillä mä en oikein tee mitään. Niin toi tonne. Ja... Oliks tää edes se oikea ovi? Olikohan se tää? Vai pitiks täällä olla joku... Mitä tuolta löytyy? Ei niinku mitään. Pitiks täällä olla joku varma chesti missä? Vai oliks se niinku joku erimesta? Ei, kyllä mä uskon, että se oli toi. Mutta sieltä ei nyt vaan... Ui! Miksi kaikilla on tämmöset ihan hullut kamat? Ja sit mulla ei oo mitään. Mä joudun pelkästään juoksemaan yksinkertaisesti, koska... No tuolla oli sit taas semmonen hyvä tappelu, minkä mä haluaisin tapella. Mutta tällä hetkellä mä... Ja tossakin jollain ihan hullut aerofullit. Ihan hullut. Ja sit se ei niinku edes lähde meidän perään. Se olisi saattanut voida pelastaa mut. No niin, sä jouduit jo kauemmaksi. Voit jo luovuttaa. Anna mun pelaa mun omaa peliä. Paitsi et hetkunen, jos mä oon tossa yksi hengissä, niin on neljä nyt kahdella on tommoset tosi hyvät kamat, yhdellä on semmoset keskiväärin. Se yksi on vielä arvotus, mutta ainakin puolilla mun vastusteista on ihan helposti paremmat kamat kuin mulla. Ai. Noin. Jääkää keskenään sinne. Nois. Nehän itseasiassa, mä en olettanut, että toi toimis noin hyvin. Nyt mä menen siivoamaan. Noin. Ootko sä tosissas? Ah, mä en halunnut muuten, mä en olis halunnut hyppää takaisin. Vai olisinko halunnut, silloin oli varmaan aika lopit. Missä se on? 20 blokkia. Aakaa, tällä mä en tiedä yhtään mitä paljon HP tällä on, niin... Mä en haluais olla näin nössö, mutta kun... täällä tää vetää. Mitenköhän paljon HP talo? Jos mä saisin tapettua tän, niin tää olisi ihan unelma. Ei, silläkin oli toi. No mut se feilas tän. Eikö sillä oo niinku asetta vai mitä ihmettä? Älä nyt viitti minua, älä minua! Mitä mä oon vieläkin hengissä? Toi nyt oli harmi! Paitsi että tappoi sen tyypin, kuka sitten... Elikkä sille ei vissiin ollut vielä edes lähelläkään lovit hopeet. Mä oon päässyt deathmatchiin kirjaimellisesti juoksemalla koko matsin. Mä tein mitään muuta kuin juossut karkuun. Mut se on toiminut! Se on toiminut yllättävän hyvin toistaiseksi. Chestit refillaa kanssa. Se nyt ei hirveesti kumminkaan muuhun vaikuta. Heitetään muuten tätä turhaa kamaa tänne, niin sit nää kato. Ja saan vähän invitila. No, nyt meillä on ainakin täydet armorit, mut puumiekka. Tää peli ei edes voi olla tosissaan, että ei oo antanut mulle vielä kivimiekka.
Mä en halua vielä ottaa deathmatchia, se on kummiskin sitten aika lähellä. Että. Jos mä nyt jostain saisin sen paremman miekan. Mitään muuta mä en haluaisi. Jos mä saisin kivimiekaa ja pääsin vaikka ensattaamaan sen, niin elämä olisi niin lepposa. Mutta toistaiseksi nyt näyttää vähän huonolta tää tilanne. Hei, tos juoksee joku. Mä annan sen vaan juosta. Vetä sen täältä ohitte. Käyn hakeen täältä mulle kivimiekan. No en käykään. No nyt tulee force fieldi sen verran. Otiks mä tätä äsken? En vissiin, mutta ei siellä mitään mulle hyödyllistä ollutkaan. Entäs nää talot? Nyt alkaa pikkuhiljaa käymään tota noin valinnat vähän vähäiseksi. Deathmatchit mun pitää sitä ainakin vaan tapella. Mutta ainakin on vaan kolme. Jos mä tosi hyvin... Vihdoin. Pääseks mä ensanttaamaan tän? Jos mä pääsin vaan yksin tonne keskelle. Please. Ei, siellä on joku. Mä aloitan DM. Nyt tästä ei kamat paremmaksi muutu. Siin mä vaan juoksen tänne taakse juoksemaan karkuun. Lopun aikaa. Ja sitten kun aika on loppu, mä yritän saada ne silleen, että ne tappelis keskenään. Mä koitan vaan pysyä mahdollisimman kaukana, niin sit kun mä saan tilaisuuden, niin mä juoksen enchanttaamaan mun miekan. Ja sitten me vaan yritetään saada tappoa. Me ei tässä oikein muuta voi tehdä. Noilla on kummallakin, vaikka mä oon nyt saanut full kamat tästä, niin niillä on niinku Ironia ja Chainia kaikki. Mulla on niinku, hetkinen, oliks toi vaan toi... Räjähdykset, mitkä mun takana tuhos varmaan. Varmaan se on vieläkin siellä. Missä muuten? Ei kai se ole jossain. Joo, toi on lähin, eli ei vaara. Lähtikö se etsimään sitä? Se vissiin lähti etsiä sitä. Mä pääsen tästä entsattaamaan. Nätti ja... Sharpness. Kiitos. Ei tosta vissiin muuta voinut tullakaan. Koitan imuroida jotain kamaa ja katsoa tässä deathmatchissa, että... Löytyykö sieltä mitään? No vähän... Tyylipisteitä. Ei sit oikeastaan muuta. No, ainakin nyt mulla on ensantattu miekka, mun ei tarvitse sitä alkua. Ja noi on tuolla keskenään. Tuolla on myös onki. Mitä mulla ei ole, mikä on hyvin harmi. Mut jos ne nyt tän tappelee keskenään tuolla. Sitä mä haen tästä takaa. Älkää nyt viittikö, että te juoksette sitä mun päälle. Mä oon tosi huonosti kyllä täällä kulmassa, että... Hetkunen, nyt... Sain... Ok, mä en halua nyt... Hei, miksi mä oon teidän välissä? Miksi te ette tappele keskenään? Mä en halua olla välissä. Nää pitää mua koko ajan niinku... Mä koitan pelaa tätä vähän silleen, että mä saisin niinku... Hetkinen, onkohan nää chestit täällä jotain tavaraa? Ei vissi. Noin. Mulla ei kyllä hirveesti oo mahiksia tässä. Noniin hei, auta mua. Tapataan se. Ei, dynamiitti. Tää on niin kuumottavaa tiimiläinen, tiimiläinen, kun randomi auta mua. Sitä ei niinku osaa yhtään, ei kyllä se näkee, mutta mä en vaan huomannut, että sen skinin pää osoitti tänne päin. Tää on hirveet kattelu. Kaikki koettaa tehdä sama asia. Kukaan ei halua olla se, kuka tappelee ensimmäiseksi. Ja tällä hetkellä en kyllä minäkään, koska mulla on näin vähän HP:tä. Jos se tulisi sen ongen kanssa, niin tässä ei olisi mitään ongelmaa. Ja... Sitten... Juostaa sitä. Teillä on ne parhaat kamat. Miksi te haluatte tappaa mutkeilla on ne huonoimmat kamat? Voitteko te tapella ensiksi keskenänne? Miksi te ette vaan tappelis? Ai, nyt muuten tulee rajat sen verran kovaa niskaan, että... Kun näytää tälläkin tyypillä Iron Chestplate, tapelkaa nyt keskenänne ensimmäisenä. Kiitos. Mä vaan kattelen. Ottakaa 1v1. Noin, hienolta näyttää. Onnistuisinkohan mä heittämään ton tonne... ...hulluna tonne rajoille, jos se vaikka ottais... No niin! Ja sitten vaan tapella. Ja nyt viitte, sä oot varmaan niin lovee siellä. Voitiks mä tän? Mä voin! Mä en tappanut ketään muuta kuin sitten deathmatchissa 2 viimeistä. En ketään muuta.
Mä juoksin koko matsi, mulla oli ihan törkeen huonot kamat. Mä just sain sitten se kivimiekka kyllä pelasti mut. Ja sit se oli aika hyvä tuuri, että se yksi oli tosi huono. Tai ainakin se vaikka se ei saanut niinku mitään komboa muuhun. Mut hei, kiitoksia kaikille, toivottavasti tykkäsitte. Kiitos, että katsoitte. Jos mä en sanonut, että muistakaa tykätä, niin mä sanon sen nyt. Jees, hei, me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi, moi, moi.